Tervehdys arvoisat katsojat, vaskivesi Rasin tupa. Munkkikahvit syöty maksoi yhteensä 4 €. Eli tästä lähdemme kohti Kurua. Ja vaskivesi on tämä paikka. Joo. Tuosta pääsis Ruovedelle, jos olisi tarvetta mennä, mutta ehkä me menen nyt Kuruun. Ja mä ajan sillä tavalla sen Kurun, että mä ajan nyt sen myöskin keskustan lävitse ja näette sen sitten, kun sinne asti pääsemme. Hätäisimmäthän voi kelata, mutta jos haluatte nauttia matkasta Kuruun, niin s'il vous plaît, 30 kilometriä matkaa ja 80 mennään nyt nopeuden suhteen. Joo, tossa on ne hyvät munkit kyllä tuossa Rasin tuvassa, että kyllä siinä niinku käytännössä munkki tekee kauppansa. Siitä saa myös mukaan ostaa, eli ei ollenkaan huono asia. Ja Mä meinasin aikaisemmin pysähtyä tuossa Vaskikulmassa, mutta menin sisään, niin siellä oli kahvia pannussa vaan tippapohjalla ja sitten muoviin pakattuja tuotteita, niin periaatteessa tää Rasin tupa jo siitä ohi, eli mä jatkoin hetken matkaa ajamista ja tulin tähän Rasin tuvalle. Kyllä mä siinä toisessa paikkaa välillä aamupalaa käynyt ja muuta, mutta iltapäiväkahvit ehkä on paremmat tässä Rasin tuvalla. Ja mutta nämä on makuasioita, ei siinä mitään. Hyvä, että molemmat paikat on tietysti. Mutta olisin Vaskikulma olisin kyllä kannattanut mielellään tuossa kohti, mutta kun se kahvi on, jos siellä on pannussa vaan tippa pohjalla, niin ei se ole mun juttu sitten. Mä oon vähän sitä mieltä, että jos on vähän hiljaisempi paikka, niin pitäisi olla toi, niin kuin tuossa Rasin tuvalla on semmonen keitin, missä kahvi on koko ajan suhkot hyvä. Eli se on semmonen säiliökeitin. Mut joo, mitäs tosta Rasin tuvasta vielä vois sanoa, niin sen verran, että kun siinä miesten vessassa kävi myöskin, niin siellä miesten vessassa, kun astuu siihen asioimaan, niin vastapäätä seinässä on useita kuvia Marilyn Monroesta, jotka tuijottavat sinua, kun asioit siinä. Ujolla pojalla saatais pissa jäädä tekemättä siinä kohtaa. Mutta se ei ollut se ajatus, mikä minulla tuosta tuli. Minulla tuli niin semmonen ajatus tosta, että ei ole kyllä Marilyn Monroekaan aikoinaan tiennyt, kun on asettunut kameran eteen, että hänen kuvansa löytyy jossain kohti täältä Pirkanmaan Vaskiveden Rasin tuvan vessan seinässä. Tai siinä oli useampi kuva, se oli semmonen niinku taulukollaasi kuvista, ja jos näin voi sanoa, ja 5 kappaletta taisi olla Marilynin siinä, ja hyvä idea sinänsä. Tuo Marilynin kuvahan on semmonen perinteinen, että ei se ainakaan huonona vessan sisustaa, sanotaanko näin. Joo. Mä olin aikoinaan töissä, niin siellä oli semmonen iso Marilyn mulla. Se oli taukotilan seinällä. Harmi, että mä jätin sen sinne, olisi pitänyt ottaa mukaan se kyllä. Sehän oli mulla kauan. Sitä moni himoitsi sitä Marilynin kuvaa. Se oli semmonen 40x50 suurin piirtein kuva. Oli hyvin himoittu. Ja muistakaa nyt himoita näitä videoita, eli painakaa yläpeukkuun, tilatkaa kanava. Ja myöskin kahvirahaa voi laittaa tuosta Kofi-linkistä, jos siltä tuntuu. Eli nämä on kaikki olisi iloisia yllätyksiä. Olen näistä hyvin iloinen, jos näin tapahtuu. Mutta pakollista se ei todellakaan ole. Ei ole edes pakko katsoa näitä videoita. No joo, jollekin on. Mua huvittaa tuossa välillä, kun mä teen noita live-lähetyksiä, niin joku tulee kertomaan, että täällä on taas tämmöstä ja tämmöstä. Niin mä oon sanonut, että miksi sä tuut tänne? Eihän täällä mikään muutu. Eli luulisi nyt ymmärtämään, kun monta kertaa käy, että tilanteet ei siitä muutu, mutta ei. Se on periaatteessa niin kuin valittamista sisällöstä, mitä ei ole pakko edes katsoa. Eli on nämä mielenkiintoisia nämä
nettikatsojat välillä. Eli tulevat vartavasten katsomaan, että pääsevät sanomaan, että onpa huono video. Mä en sitä ymmärrä. Eihän niitä ole pakko katsoa. Pistää lähetyksen poikki ja menee muualle. Varmasti tasokkaampaa sisältöä löytyy pilvin pimeä. Mutta näin se on. Se on se valittaminen se pääasia. Ja mä en siitä mitään välitä. Mä teen näitä videoita ja lässytä mitä lässytä. Että jos joku tykkää, niin ei katso. Jos joku tykkää, niin pistä yläpeukkua. Näin yksinkertaisesti. Ja sekään ei ole edes välttämätöntä. Ja nyt saapuu muuten Ylöjärvelle. Virrat meni siinä ja nyt ollaan Ylöjärven puolella. Mä just rupesin miettimään, että oliko toi Pirkanmaata rasittuva. Että onhan se, Virrathan on Pirkanmaata. Nää on näitä. Hieno ilma ajella. Elokuun 4. päivä. Kello on 13.10 ja lämpötila 19 astetta. Nyt mä voisin taas laittaa ton ilmastoinnin päälle, että vähän lämmintä alkaa olla. Mikäs tuolla muuten tiellä? Onko se lintu vai kivi? Mäpä nyt väistän sen, kun en tiedä mikä se on. Lintu se näkyy olevan. Tänään on tullut aika monta videoa. Onko tää nyt jo peräti 9. video, ajeluvideo, että kyllä näitä on nyt tehty. Ja tää on omalla tavallaan helppoa, kun tässä muutenkin ajelee, niin sit väli tekee pieniä koukkauksia vaan, niin se on siinä. Eli periaatteessa ei tule mitään bensakuluja, kun mä olisin ajanut muutenkin suurin piirtein nämä reitit, että siinä mielessä tää on hyvä juttu. Eli jos varta vasten lähtee kuva ajeluvideo, niin sehän tarkoittaa pelkästään bensan menoa. Ja mullahan sitä ei nyt ole, kun mä ajoisin muutenkin tänne reitin. Eli siis ajaisin. Ja omalla tavalla hyvä, että mä saan näitä ajeluvideoita tehtyä, että mä oon niitä. Mä en muista minä talvena mä kerroin siitä, että mun ajatus on, että sais kesällä paljon ajeluvideoita ja sitten kun kesä tulee ja värkkää kaikkea muuta ja jää tekemättä, mutta tänä kesänä olen nyt tehnyt ja tein kyllä viime kesänäkin, että pari kesää nyt on tosiaan tehty näitä ajeluvideoita. Eli omalla tavalla ei voi sit sanoa, että olisi pitänyt tehdä, mä oon nyt tehnyt. Ja nämä on suosittuja, monet tykkää näistä ajeluvideoista, ja mä tykkään itsekin. Mä tykkään katsoa ajeluvideoita ja katsoa, kun maisema vaihtuu niin sanotusti. Tietysti mun höpinäthän voi laittaa pois äänettömällä, jos ei niistä tykkää, että se on tietysti hyvä etu. Mutta mä tein yhtä aikaa semmosia videoita, missä oli musiikki, niin omalla tavalla muutama katsoja sanoi, että se on kivempi, kun näissä höpötellään, että ei ole sitä pakkomusiikkia. Ja voi se näin olla kyllä. Eli vaikka juttujen taso on ala-arvoinen ja surkea, niin kuitenkin se on parempi kuin semmonen massamusiikki, mitä näissä monesti ilmaismusiikissa on. Ja sit niissä on se, että joutuu erikseen työstää sen musiikin, eli videokäsittelyohjelma. Tämä on siitä helppo, kun latasee vaan YouTubeen suoraan, niin se on siinä. Että omalla tavalla tämä on helpompi tekijälle kyllä ja jopa katsojalle ei tarvitse mitään taustamusiikkia kuunnella. Ne on kuitenkin taustamusiikit periaatteessa massakamaa ja niin edespäin. Jostain haisi muuten grillikylki. Miten se on mahdollista? Siellä joku grillaa mökillä vissiin. Siinä olisi pysähdyspaikka, jos olisi tarvetta siihen. Eipä tässä nyt ole tarvetta pysähtyä. Joo. Se on ilkeätä, kun haisee tässä kohti grillikylki.
Joo, kohta puoli olemme Kurussa. Ei nyt ihan vielä, mutta ei tässä nyt pitkä raapasu enää ole. Mulla on tossa kyllä kylmäkahvia, ostin Lehtimäen Salesta, mutta mä kuitenkin kävin tuossa kahvilla. Mä tekin mieli vähän tommoista munkkipossua. Ja keskisellähän mä söin 12,90, se oli vain 12,50 lounas. En huomannut kysyä eläkeläisalennosta. Ai, paha virhe. Paha virhe. Omalta tää Kurutie, niin ei tää niin hirveän paha ole, mutta ei tää hirveän mukavakaan ajettava. Tässä on kuitenkin noita mäkeä ja mutkaa ja paljon liikennettä. Mutta kuitenkin mä ajan, tää on aika suora reitti kuitenkin tuohon Virroille. Siellä olisi Helvetinjärvi kansallispuisto. En ole koskaan käynyt eikä näköpiirissä, että tulisin koskaan käymäänkään. Eli ei sinänsä kiinnosta. Kiinnostajia kiinnostaa niin sanotusti. Joo. Ei mulle toi kansallispuistossa ole mitään sillä tavalla näkemistä. Silloin kun mä olin nuori ja pieni, niin mä paljon metsissä liikuin. Että kyllä noi metsät on siltä osin nähty, sanoisinko näin. Ja sitten olen nuoruuden ja muun elänyt kaupungissa ja sanotaan, että kaupungitkin on nähty. Että. Mutta jossain sit on asuttava kai, luulisin näin. Vaikka häävalssina oli kulkurin valssi, niin se ei tarkoita sitä, että elämän pitäisi elää kulkurina. Kyllä täytyy arvostaa tuota rekkakuskien hommia, että miten hemmetissä ne jaksaa ajaa ympäri Suomea yötä myöten. Niin ei voi kuin arvostaa, että käsittämätöntä. Itsestä ei olisi, ehkä nuorena olisi ollut, mutta ikään kuin on tullut, ei millään jaksaisi näitä samoja reittejä veivaa. Ja vaikka tietysti nykyään rekat on paljon parempia kuin entisaikana, mutta on niissä kuitenkin se sama kököttämisensä ja omat tärinät niin sanotusti. Tästä mennään 11 kilometriä enää Kuruun, että mehän olemme melkein Kurussa jo. Kerropa arvoisa katsoja, onko sinulle tuttu tie, tämä Kurun tie täältä Vaskivedeltä tänne Kuruun? Oletko tästä lukuisia kertoja mennyt vai aiotko jossain vaiheessa jopa mennä? Kyllä toi Huawei P30 Pro akku on uskomaton verrattuna näihin uudempiin puhelimiin. Vanha puhelin ja muuta, mutta akku se vaan jaksaa jyksyttää. Mutta katsotaan nyt, jaksaako se sitten ihan tätä videon loppuun asti. Mutta jos ei jaksa, niin on jaksamatta. Ei kai se sen kummallisen. Muuten hyvä puhelin, mutta jos tulisi joku tää poliittinen tilanne, että siitä päivittäminen lopetettiin vai mikä siinä oli, niin se oli mun mielestä kyllä huono asia. Mutta kyllä tuolla video saa tehty ilman mitään päivityksiä. Mikäs auto toi? Oliko toi Hummeri toi valkoinen, missä oli punakatto? En ihan varma ole.
Miten se näytti noin matalalta? Meni sille ohi menne vaan. Olisiko se ollut sitten joku uusi Mini tai joku sellainen, en tiedä. Mitäsköhän mun nämä videot, kun mä oon tehnyt, tästä kai tulee kymmenkunta videoa, niin pitäisköhän me ladata nää sillä tavalla, eiku hetkinen, mitenhän ne nyt lataisi sitten, että se jatkaisi periaatteessa aina siihen seuraavaan, että pitäisikö nää lataa niinku väärinpäin. Ei sekään auto, jos mä ekana ladan tän, no joo, jos mä tän loppupään lataan täältä ensin, ja sitten alkupään, niin joka katsoo soittolistaa, niin näkee ne niinku oikeassa järjestyksessä. Mun täytyy vähän funteeraa vielä, että onko siinä mitään ideaa kikkailla vai... No, periaatteessa näitä tulee vuorokauden toistensa jälkeen, niin ei kai sillä mitään väliä. Ne jotka katsoo, niin katsoo. Tulisi niinku kronologisessa järjestyksessä, mikäli se tarkoittaa peräkkäistä. Nyt olemme jo aika lähellä Kurua, että valmistautukaa. Ottakaa parempi asento penkissä ja syvään henkeä. Kohta me olemme Kurussa. Tässä on taas näitä viime hetken mutkia, mitkä on jostain ihmesyystä tehty tähän asfalttiin. Täälläkin on määrä rahaa ollut liikaa, niin asfalttimutkille niin sanotusti. Joo, mä en tiedä peräkkäin lataamista. Periaatteessa joku katsoo sen eka video. Kaustinen Evijärvi. Ja sitten seuraavana päivänä tulee jatko siihen. Et periaatteessa menehän se niinkin, eli jatkuu huomenna niin sanotusti. Joo, se on ehkä helpointava. En mä ala kikkailemaan niille. Pistetään vaan eetteriin tulemaan. Ja ne katsoo, jotka ei katso, niin on katsomatta. Ei se sen ihmeellisempää. Ei nää nyt maailman tärkeimpiä videoita nämäkään ole. Kyllä, täällä on aika pyöräilijä, että kyllä Kuru lähestyy hurjaa vaan. Silleen joku elukka suoraan tuohon ikkunaan. Jotain isoksi nähnyt suden korrentoja. Nyt täytyy vähän hiljentää, että pääsee tästä ohittaa, ettei tule autoja vastaan. Noin. Joo, Kaunislammin tie ollaan kyllä lähellä jo Kurua. Mä en tosta nyt näe paljonko tästä meni Vaskivedeltä tähän, mutta ei tähän nyt mahdottoman pitkä.
Olen ajanut suurin piirtein nopeusrajoitusten mukaisesti, että tämä on kai optimaalinen aika, mikä tähän menee. Jokuhan saattaa ajaa vähän ylinopeutta, mutta mä yritän välttää sitä, eli mennään rajoitusten mukaisesti, niin se on aika optimaalinen aika. Tekoälytkö kysyy näitä aikoja, niin se antaa vähän liian lyhyitä aikoja, kun se olettaa, että koko ajan ajetaan tarkalleen nopeusrajoitusten mukaan, mutta eihän se niin mene. Välillä joutuu ajaa hieman hiljempaa, kuten tossakin äsken piti hieman pyöräilijää väistää ja niin päin pois. Joo, se helpottaa kun ollaan Kurussa. En tiedä kyllä miltä osin se helpottaa, mutta kuitenkin. Ja huomenna mun typerät jutut, taso ei tule nousemaan näissä minun videoissa, muistakaa se. Siitä on turha mainita, taso ei tule nousemaan. Se on ihan selkeä, se on ollut koko 18 vuotta kun olen tehnyt videoita, niin aina ollut agenda se, että videoiden taso ei tule nousemaan. Nyt vaikuttaa, että ollaan lähellä. Moottorijarrutuksella mennään. Kuru. Ja tästä menemme hetken vasemmalle ja sitten käännymme oikealle, menemme Kurun keskustaan. Toki tuolta suoraankin pääsee, mutta tehdään nyt tässä tämmönen pieni kiertoajelu Kurussa. Tuonne terveyskeskuksellekin jostain menee tie, mutta en mä sitä lähde etsimään kyllä. Eli tästä hieman Ruoveden suuntaan. Ja tuolta oikealle, mistä tuo pakettiauto menee, Securitas näkyy olevan. Virastotie oikein tänne. Kisatie oli siinä. Vesipolku. Siinä on joku halli, mikä lie. Jaa, täällä on jalankulkijoita ollut nyt enemmän. Siinä on kerrostalo tehty. Pitäisikö mun muuten mennä tosta? APC 2058. Täällähän on keskisen hinnoissa. Vänrikki, se on varmaan ravintola. Sale. Sons of Ragnar. Sons of Ragnar, eli Ragnarin pojat vissi. Kurun käsityö. Siinä on joku ravintola, Kurun pizzeria. Kirjasto vasemmalla ja siinä on jonkunnäköinen tori. Toi menee varmaan sinne terveyskeskukselle toi tie tossa. Joo, kirjasto siinä. Toi on varmaan joku vanha kunnantalo tossa. Voipi olla näin. Nyt mennään vaikka tästä. Näin. Ja tuollakin on joku, mikähän toi kyllä kahvila voi olla. Tässä nyt niin monta näitäkään voi olla. Ei joku taidejuttu. Siinä on paloasema ja tästä menen oikealle. Siinähän se Kuru nyt sitten käytännössä oli. No kirkko on vielä tuo toisella puolella. K-marketti. Käydään vaikka kirkolla tuossa kääntymässä.
Ei ole siinä koskaan tullut käytyäkään. Ja kertahan se on siinäkin ensimmäinen. Parkon olisi 44 kilometriä. Ja tästä käydäänpä tässä kirkolla vilkaisen. Joo, siinä oli Kuru. Tampereen seudun seurakuntatalo, mikä tossa on? Opisto joku. Tredu on täällä. Okei, missä se kirkko nyt on piilossa? Mihin se kirkko hävisi? Tuolla. Tossa on Kurun kirkko. Kyllä vaan.